Mayday. Estonia, this is Silja Europa. Are you calling Mayday? Selvä on, että tullaan apuun totta kai, mutta meidän täytyy nyt määritellä teidän paikka. Rykä tässä. Saatiin just Estonialta Mayday. Yes, Estonia, Silja Eurooppa. Mä sanon tuolla paikanne. Joo, anna tulla. Elikkä siis 59 latitudi ja 22 minuuttia. 59 ja 22 minuuttia ja longitudi. 21.40 itäistä. 21.40 itäistä, okei. Okay. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä. Pahalta näyttää, se oli 21.40. Valmistaudutaan käännökseen. Käännytään.